Moi kaikille! Tervetuloa uuden vaatevideon pariin. Tämä video on vähän erilainen kuin mitä mun aikaisemmat julkaistut vaatevideot. Tällä videolla ei tehdä vaatteita, eikä tuunata vaatteita, eikä välttämättä hirveästi keskustellakaan vaatteista tai vaateteollisuudesta, vaan stylataan vaatteita, eli siis luodaan asukokonaisuuksia erilaisten vaatteiden ympärille. Inspiraatio tähän videoon tuli siitä, että aivan hiljattain tässä sain haltuuni ison kasan edesmenneen isoäitini omistamia vaatteita, jotka hän oli siis elinaikanaan joko tehnyt tai hankkinut itselleen, ja minä sitten sain niitä itselleni. Joten tällä videolla mä näytän muutamia näistä isoäidin vanhoista vaatteista, ja että minkälaisia asuja mä näiden vaatteiden ympärille oikein luon. Selostaja Heidi tässä. Pahoittelut, jos ääneni kuulostaa hieman tukkoiselta. Olen toipumassa flunssasta, joten siinä syy. Ensimmäisten asujen pohjana mulla on pari omaa perusvaatetta, eli korkeavyötäröiset farkut ja musta hiaton toppi. Farkkujen musta nahkavyö on isoäidin oma vanha vyö, ja se on jo osoittautunut käytössä todella mainioksi. Isoäidillä oli useita villapaitoja, tässä yksi niistä. Tämä on melko ohut ja ihonmyöntäinen ja sopii mielestäni oikein hyvin tällaiseen arkiseen asuun, jossa ei ole sen kummempia kommerönkejä. Paidan yläetukappaleessa on kaunis pitsikuvio, joka on tässä asussa se katseen kiinnittävä yksityiskohta. Toinen isoäidin villapaidoista, jonka itselleni nappasin, on tämä vaaleamman violetti ilmeisesti itse tehty luomus. Tämä on selvästi löysempi ja aavistuksen läpinäkyvä, ja tässä on V-muotoinen pääntie. Tämäkin sopii farkkujen kanssa yhteen, ja asua piristämään laitoin ranteeseen kellon ja korviin hopeiset korut. Otin itselleni myös muutamia isoäidin käyttämiä asusteita, joista tässä ensimmäisenä musta villa- tai huopakankainen hattu ja nahkasormikkaat. Hattu ei lämmitä korvia tai niskaa, mutta siinä on jotain hauskasti merirosvohatusta muistuttavaa. Sormikkaissa on neulattu villavuori ja ne ovat aikamoisen tyylikkään näköiset mielestäni. Myös valkoinen kaulahuivi on isoäidiltä peräisin, ja yhdistin nämä kaikki violettiin välikausitakkiini syksyyn tai kevääseen sopivaksi asuksi. Talvisäähän sopivampiakin asusteita löytyi, nimittäin tämä turkishattu, jonka yhdistin talvitakkiin ja omiin vanhoihin mokkanahkarukkasiini. Hatussa on kankainen vuori ja se on muodoltaan varsin pyöreä ja istuu päähän tiiviisti. Jos takin vaihtaa pidempään untuvatakkiin, voi näissä vermeissä mennä ulos kovillakin pakkasilla. Silloin laittaisin kyllä myös farkkujen päälle ulkohousut, joita näissä kuvissa ei nyt näy. Tässä kohtaa olisi varmaan ihan hyvä keskustella vähän materiaalivalinnoista, koska kuten tuossa äsken näitte, niin tosiaan yksi näistä isoäitini jälkeensä jättämistä vaatekappaleista on tällainen turkishattu, jonka poimin itselleni. Ja turkishan on sellainen materiaali, mikä herättää paljon keskustelua, koska siihen liittyy niin paljon eettisiä sellaisia pulmia. Ja tällainen itsekin suurena eläinten ystävänä en missään nimessä hankkisi itselleni uutta turkisvaatetta tai nahkavaatetta, koska sehän on jotenkin todella epäeettistä, että jonkun eläinparan on täytynyt elää elämänsä jossain pikkuhäkissä ja tulla sitten tapetuksi ja nyljetyksi sen takia, että minä saisin itselleni uuden vaatteen, joten en harrasta sellaista. Mutta käytettyä turkista ja nahkaa, eli tällaista second hand eläimen raatoa voin mielestäni käyttää, ja niin kuin siis käytänkin, koska siihen ei liity nähdäkseni ihan samanlaisia eettisiä ongelmia kuin mitä oikeaan turkikseen ja nahkaan, koska siis tämä vaate on jo olemassa. Tämäkin hattu tai lakki on saattanut olla olemassa jo vuosikymmeniä. Tästä ei ihan ota selvää, että kuinka vanha tämä on ja milloin tämä on valmistettu. Mutta tätä on joka tapauksessa käytetty vuosia ennen kuin minä sain sen haltuuni.
ja siksi siis tavallaan minä en omalla toiminnallani enää aiheuta jonkun turkistilalla elävän eläimen kuolemaa, kun hankin tämän hatun itselleni käytettynä. Ja mä en siis ole ihan varma, että onko tää ihan oikea turkista tää hattu. Tää tuntuu kyllä siltä, että tää saattaisi hyvinkin olla. Tai sitten tää on vaan tosi niin kuin, etevää keinoturkista, mutta oletetaan nyt, että tää on ihan oikea turkista. Niin päästään puhumaan näistä asioista. Mutta joo, second-hand turkista pystyn käyttämään ilman suurempia omantunnon tuskia. Samoin nahan kanssa. Käytettyä nahkaa pystyn käyttämään, niin kuin tuossa oli nuo yhdet isoäidin jättämät nahkahansikkaat. Niitä ihan mielelläni käytän. Koska nahassa ja turkisissa on se loistava puoli, että nehän on ihan mahtavia materiaaleja. Siis turkis on ihan ylivoimainen lämmön eristysmateriaali ja sen takia tää onkin tällainen niin kuin paksujen talvivaatteiden kanssa käytettävä pakkaskelien hattu. Niin tällä pysyy pää lämpimänä ja samoin nahka on tosi parhaimmillaan tosi pehmeitä, tosi niin kuin semmoista mukavan tuntusta käyttää ja tosi kestävää. Joten siinä on se syy, että minkä takia ammoisista ajoista asti ihmiset on käyttäneet vaatetukseensa turkista ja nahkaa, vaikka se onkin vaatinut eläinten teurastamista ja niin kuin niiden kasvattamista ihan vaan näitä vaatetarkoituksia varten. Mutta joo, ehdottomasti vastustan turkistarhausta ja toivoisin, että Suomessa nyt ruvettaisiin pikkuhiljaa niin kuin hoppuilemaan tuon lainsäädännön kanssa siinä mielessä, että saataisiin se kiellettyä, koska me ollaan yksi viimeisiä maita tyylin EU:ssa, ellei jopa ihan se viimeinen maa, joka ei ole vielä lailla kieltänyt turkiseläinten kasvattamista, joten niin kuin hopi. Saadaan niin kuin tämäkin asia reilaan ja niin kuin uutta turkista ei enää tässä maassa valmistettaisi. Mutta tosiaan second-hand turkis on sitten, näitä vaatteita kiertää joukossamme varmasti useita ja nämä on toki semmosia, mitkä kannattaa käyttää loppuun. Mä kuulostan nyt varmaan vähän Gareth Jacob Hopsilta, mutta mielestäni sen eläimen, joka tämän turkin on antanut, niin sen elämää kunnioitetaan parhaiten sillä, että sitä turkisvaatetta käytetään ihan loppuun asti. Joten toivon, että tämä hattu saa nyt pitkän uuden elämän minun päässäni, ja sitten kun minusta aika jättää, niin tässä on toivottavasti vielä sen verran käyttöikää jäljellä, että joku muu saa sitten myöhemmin käyttää tätä, niin on tämä turkis sitten aivan niin kuin loppuun saakka käytetty. Seuraava asu on oloasu taikka yöasu, mulle ne ovat yksi ja sama asia. Isoäidin vaatteista valikoin itselleni nämä pitkät kuminauhavyötäröiset housut sekä pitkähihaisen paidan. Näillä ei kehtaa lähteä ihmisten ilmoille, mutta kotona hengaamiseen nämä sopivat mainiosti. Otin myös lyhyemmät kuuvilahousut, jotka käyvät kesäaikana sohvalla lojumistarkoituksiin ja ovat sen verran siistitkin, että ehkä nämä päällä voi myös lähteä kauppaan tai rannalle. Tähän 1,5 vuotta sitten ompelemaani mekkoon yhdistin isoäidin kaapeista löytämäni roosan neulettakin, jossa on pitkät hihat, avara pääntie ja vetoketju edessä. Tämä vaate on osoittautunut jo lyhyessä ajassa erinomaisen käteväksi ja monien omien vaatteitteni kanssa yhteensopivaksi. Vilun yllättäessä vetoketjun voi vetää ylös asti, mutta tässä kyseisessä asussa tykkään siitä enemmän auki pidettynä. Yhdistin vaatteisiin vihreät sammakkokorvikset, jotka toistavat mekossa olevia vihreän sävyjä. Seuraava vaatekappale on ehkä koko videon komein oikea piece de résistance. Tässä on lähestulkoon jalokivien väreissä hohtava jakku, jonka sisäpuoli on lähes yhtä koristeellinen kuin päällipuolikin. Yhdistin sen tähän tummanviolettiin hihattomaan mekkoon, mutta se menisi varmasti myös farkkujen tai mustien housujen kanssa mainiosti yhteen. Jakussa on kyynärpäihin asti ulottuvat pussihihat ja napitus edessä. Alas asti napitettuna se näytti päälläni vähän hassulta, koska helmaa kiertävä kaitale on aika tiukka ja etukappaleissa sitä vastoin on paljon löysyyttä, mutta pari alinta nappia avaamalla luukki oli jo paljon tyylikkäämpi. Veikkaan, että tämäkin on isoäidin itsensä ompelema ja voin vain ihailla, miten hienon kankaan hän oli onnistunut löytämään ja miten omintakeinen jakku tästä tuli. Kuten olen aiemminkin sanonut, itse tekemällä saa sellaisia vaatteita, joita kenelläkään muulla ei vielä ole. Viimeinen isoäidin vaate, jonka haluan tässä esitellä, on tämä pitkä mekko. Materiaali on joustavaa ja kangaskoristeellinen, joten tätä voisi maun mukaan käyttää joko juhlissa tai rennompaan oleskeluun. Itse kallistun juhlaluukin kannalle, joten kietaisin vyötärölle tämän myöskin isoäidille kuuluneen vyön, jossa on tavallista näyttävämpi solki. Yhdistin mekkoon korkeakorkoiset saappaat ja isot korvarenkaat, koska enemmän on enemmän. Tässäpä asu, jossa kehtaa lähteä vähän parempiinkin pippaloihin. Joustavuutensa ansiosta mekko on erinomaisen mukava päällä ja helman toisessa sivussa on halkio helpottamassa liikkumista.
Hihat yltävät ihanteellisesti lähelle kyynärpäitä ja kaula-aukko on sopivan väliä, mutta peittävä. Tämäkin vaate ja myös asukokonaisuus on jo käytössä hyväksi havaittu. Näin. Siinä oli kaikki nämä asukokonaisuudet, mitkä halusin teille esitellä. Mitäs tykkäsitte? Onko nämä vaatteet sellaisia, mitä te itse ylipäätään käyttäisitte ja millä tavalla te stylaisitte niitä? Millaisia asuja te näiden vaatteiden ympärillä tekisitte? Itse olen erittäin onnellinen, että sain nämä isoäitini vanhat vaatteet, koska sieltä löytyy niin paljon semmosia aarteita, mitkä on just mulle sopivia, just mun värisiä, niin kuin nyt vaikka tämä laventelin värinen villapaita, ynnä muut kaikki pinkit ja vastaavat vaatteet, mitä tuossa näitte. Ja tosi niin kuin omalaatuisia, hienoja vaatekappaleita sieltä löytyy ja semmosia, joita varmasti tulee käyttämään vielä toivottavasti vuosia ja vuosia eteenpäin. Kiitos paljon, kun katsoit videon tänne loppuun saakka. Jos haluat nähdä lisää tämmöisiä stylaustyyppisiä asukokonaisuusvideoita, niin kerro ihmeessä. Tää oli mun ensimmäinen yritelmä tällaisesta asukokonaisuusvideosta. Ja teen toki mielelläni lisää, jos nää teitä kiinnostaa. Joten kerro kommenteissa, mitä pidit tällaisesta uudesta formaatista minun kanavallani. Seuraava video tulee todennäköisesti ensi vuoden puolella. Mä pidän joulukuussa vähän taukoa, joululomaa siinä vuoden lopussa, joten silloin ei uutta videota ilmesty, mutta tammikuun aikana jälleen pääsette katsomaan uutta materiaalia tällä kanavalla. Joten siihen asti oikein ihanaa loppusyksyä ja alkavaa talvea kaikille teille. Paras aika vuodesta minun mielestäni ja ensi kertaan!